Elikkä moi. Tässä on nyt ostettu Prismasta näin kulutettu lohikäärmeesi, oksu ja röyhtäys. Tää on nyt avattu ihan valmiiksi tätä videota varten. Elikkäs täällä selässä on napit, jotka tekee näitä liikkeitä. Tässä on siivet, jotka on tällaiset, jos tästä napista painaa, niin siivet tekee näin. Sitten tästä vihreästä napista tää röyhtäys tekee näin. Oksu tekee toisesta. Ja voi myös painaa molempia, jos haluaa. Ja siivethän sitten on näin. Okei, eli tossa on Toothless, hampaaton. Eli tää on Dragons. Ja tässä on se pääjutska. On hampaaton. Ja kalttaaja ja hampaaton. Ja sitten on tää. Ja on siellä esim. Julina, rompu ja kaikki. Moi moi!